No niin, tässä videomuodossa tämä loppuviikon tunnit. Aiheena fysikaalinen malli, graafinen malli, mutta ennen kaikkea, että miten Logger Prolla voidaan tehdä graafista mallia. Mitä fysikaalinen malli tarkoittaa? Se voi olla laskukaava. Voidaan laskea vaikka voiman ja massan avulla, kokonaisvoiman ja massan avulla, että minkä kiihtyvyyden joku kappale saa. Voi olla graafinen, mitä tänään tehdään, eli kuvaaja. Jos vaikka mitataan kappaleen sijaintia ja kulunutta aikaa, niin huomataan, että ne asettuukin vaikkapa parabelille tai suoralle. Ja malli voi olla myös geometrinen malli, niin kuin joku kuva tai kaavio, vaikka semmoinen perinteinen kuva atomista. Ja mihin näitä malleja hyödynnetään siihen, että me voidaan tehdä jonkinlaisia ennusteita. Et vaikka meillä on vain rajallinen määrä pisteitä jossakin koordinaatistossa, mutta kun huomataan, että ne asettuu tietylle käyrälle, niin sitten me voidaan arvioida, että mitä tapahtuu sitten, kun sitä käyrää jatkettaisiin isommaksi. Todennäköisesti sitten pisteet sielläkin asettuu siihen käyrälle. Tai niin, että mittapisteiden välissä, mitä kutsutaan interpoloinniksi, niin todennäköisesti sielläkin sitten se kappale on just kulkenut siitä välistä. Mutta kohta siitä enemmän. Tässä on erilaisia graafisia malleja. Huomataan, että täällä on aina kaksi eri asiaa eri akseleilla. Yleensä x-akselilla on aika. Tässä on ilmeisesti Suomen väestö ajan funktiona. Ja huomataan, että täällä on nimetty tällaisia kuoppia, mitä tuolla on väestössä, väestön kehityksessä tapahtunut. Tästä löytyy eksoplaneettoja. Tässä on planeetan säde, mittayksikkönä Jupiterin säteet, eli täällä missä on yksi on Jupiterin kokoiset eksoplaneetat, ja täällä on yksikkönä sitten keskietäisyys siitä tähdestä, mitä se kiertää. Niin voidaan vaikka huomata, että täällä on aika iso köntti, eli tunnetaan paljon semmoisia planeettoja, ja täällä on yksikkönä siis astronominen yksikkö, eli maan etäisyys auringosta. Paljon tämmöisiä planeettoja, joiden säde on 10% Jupiterin säteestä, eli ne on tosi isoja verrattuna maapalloon. Etäisyys niiden tähdestä kuitenkin vain 10% maan etäisyydestä. Ja täällä havaitaan nämä myös tehty vähän isompina pisteinä nämä, mitkä on täällä ylempänä. Eli pisteet kasvaa suuremmiksi tuolla ja tarkoittaa, että planeetta on sitten suurempi. Minkä takia täällä on tämmöinen suma, niin ei välttämättä kerro, että oikeasti on hirveän paljon tämmöisiä planeettoja, vaan ne on helppo havaita. Ja sitten tässä on minkälaista säteilyä auringosta saadaan. Täällä on aallonpituus sille säteilylle. Ja tässä on laskettu, että minkälaista auringosta oikeasti syntyy. Aurinko on aika täydellinen lämpösäteilijä. Pitäisi olla tämmöinen kaunis kaari. Ja sitten tähän syntyy tämmöisiä kuoppia niille taajuuksille, mitä ilmakehä hyvin sitten absorboi siinä välissä. Et vaikka niin näkyvälle valolle tuntuu, että ilmakehä on aika läpinäkyvä, niin sitten kun mennään näkyvän valon yli aallonpituudessa, niin sitten siellä onkin tämmöisiä kohtia, että ilmakehä ei ole läpinäkyvä. Täällä infrapuna-alueella niin ei näykään läpi. Näin. No sitten tähän keskitytään graafiseen malliin, eli kuvaajaan, joka on piirretty koordinaatistoon. Siitä on helppo havaita, jos suureiden välillä on jonkinlainen riippuvuus, ja helppo havaita myös, jos niillä ei ole minkäänlaista riippuvuutta. Ja yleensä on aina silleen, että toista suuretta voidaan itse muokata. Se laitetaan x-akselille, y-akselille sitten laitetaan se, jota mitataan sitä toista muuttamalla. Ja myös aika yleinen sääntö, että jos on aika, joka itsestään kuluu eteenpäin, niin se on siellä x-akselilla. Ja no tässä sitten vähän tuosta nopeudesta, että jos meillä on TV-koordinaatisto, eli aikanopeus, niin tämä, mikä tässä on ensimmäisenä, on se, mikä on x-akselilla. Ihan niin kuin x ja y, niin on aina aakkosjärjestyksessä, niin nämä sitten viittaa, että tämä ekana oleva on x-akselilla, toi on y-akselilla, toi toisena oleva.
Näin. No sitten harjoitellaan Logger Prot ihan perus alkeellisimmalla tasolla. Tässä on taulukoitu jousta, jota on venytetty, tehty aika vähän mittauksia, eli 5 kappaletta, mitattu aina niin kuin kokonaisten senttien venymää, ja täällä on sitten noita voimia taulukoituna. Ja avataan toi Logger Pro, näyttää tältä, jos ei ole mitään valmista tiedostoa, ja sitten mä alan tähän nyt kirjoittamaan venymää, eli 1,0. No, laitetaan tälleen, se aina haluaa hypätä tuohon toiseen. Ja sitten kun on 2 senttiä venymä, niin sitten oli 3,9 voima. Yleensä meidän mitta-aineisto syntyy jotenkin automaattisesti, että ei ole tätä naputtelua, mutta joskus tehdään tälleen. Näin. On naputeltu nuo pisteet ja samalla ne syntyy tänne, asettuu tänne kuvaajalle. Ja sitten me voidaan tuolta muuttaa, mistä se nyt varmaan tuosta tuplaklikataan, niin voidaan antaa näille nimet. Tämä oli siis venymä. Sen lyhenne voi olla vaikka X. X voi tarkoittaa pituuden muutosta. Yksiköksi laittaa sentit. Näin. Sitten sama tuohon Y-suuntaan. Täällä on siis voima. Ja voiman symboli on F-yksikkönä. Newtonit. Ja se sitten kivasti asettaa ne tänne. Näin. Ja jos nämä nyt jostakin syystä menisi väärinpäin, niin näitä pystyy vaihtamaan, että mikä missäkin on. Mä voin vaihtaa, että täällä on voima. Ja tonne laittaa venymän, mutta pistetään sinne nyt kuitenkin venymä. Näin. Koska tää on se, mitä me muutettiin. Mä tahallaan venytin sen jousen just noihin täsmällisiin senttimääriin, ja sitten mä katsoin, että mitä jousivaaka sanoo siitä voimasta. Näyttää, että nämä asettuisi suoralle. Miten se voi testata? Niin täältä voi valita tämän, nämä 5 pistettä. Näin, ja sitten tuolla on tommonen linear fit, missä se sovittaa siihen mahdollisimman hyvän suoran. Näin. Se sanoo, että korrelaatio on 1, ja tämän kulmakerron on tasan 1. Eli erittäin kivasti noudattaa tätä mallia. Tuo nyt on vaan sattumaa, että tuo kulmakerron on oikeasti tasan 1. Mutta tuo korrelaatio on hyvä sen takia, että jousen venymä ja venytettävä voima on suoraan verrannollisia toisinsa. Noin. No sitten seuraavaa. No, tässä tämmönen kysymys tähän väliin. Tässä on pudotettu kivi ja höyhen ja niiden etäisyyttä maasta on mitattu. Eli tässä kuluu 1 sekunti tätä putoamista. Tämä toinen kappale on selvästi ehtinyt pudota maahan jo 0,9 sekunnissa. Ja toinen on vielä 3,5 metrin korkeudessa, mistä pystyy jo aika hyvin päättelemään, että tämä on se höyhen ja tämä on se kivi. Ja sitten tässä kivessä myös huomataan se, että vaikka aluksi se menee aika lailla samaa tahtia kuin toi höyhen putoo noin 5 senttiä sekunnin 10-osassa, niin sitten se alkaa kiihtymään ja täällä lopuksi pudotaan jo 81 senttiä 1 sekunnin 10-osassa. Näin. No sitten tutkitaan höyhen dataa Logger Prolla. Se on siellä Classroomissa. Ja mä avaan sen täältä. Näin. Siellä on valmiiksi nuo pisteet. Ja sitten siellä varmaan oli jonkunlaista kysymystä. Miten pudotushetkestä kulunut aika ja höyhenen etäisyys maasta riippuvat toisistaan. Näyttää asettuvan suoralle. Voidaan kokeilla sitä. Jos ei valitse mitään pisteitä painaa niin se tekee sen heti kaikille pisteille. Asettuu suoralle, eli noudattaa lineaarista mallia, mikä on ensi tunnin aihe. No sitten C-kohta, kuinka monen sekunnin kuluttua höyhen osuu maahan. Niin koska piirtää tämän suoran, niin se tosiaan jatkaa tätä niin pitkälle, että tämä korkeus tuolta maasta olisi 0. Niin toi
leikkauspiste tuolla, eli 8 sekunnin kuluttua höyhen olisi sitten pudonnut maahan asti. Näin. No sitten kivi putoo, avataan toi kivitiedosto sitten. Avasin tämän kivi-datan ja tässä huomataan, että zoomataan vähän ulospäin. Toi kiven korkeus tässä ajanfunktiona, niin se menee tuohon nollaan ja sitten sen jälkeen se kivi vaan tuolla hengailee maassa. Eli toi piste on semmoinen, mikä ei oikeastaan tätä lentorataa kuvaa enää yhtään mitenkään. Me voidaan se poistaa tästä datasta. Näin. Ja sitten sen jälkeen voidaan kokeilla tähän sovittaa sitä suoraan. Jos haluaa sovittaa kaikkiin pisteisiin, niin sitten vaan painaa tosta ilman, että valitsee yhtään mitään. Nähdään silmämääräisesti, ei asetu kovin hyvin. Toi korrelaatio ei ole 1 tai 0,999 tai miinusversio siitä, joten tämä ei meille nyt kelpaa. Kokeillaan jotakin muuta sovitusta. Ne löytyy tästä. Ja sitten täällä on ehdotuksina suora verrannollisuus, lineaarinen malli. Tämä on parabeli ja eka pitää kokeilla, miten se sinne asettuu ja sitten painetaan OK ja näin. Nähdään, että siihen syntyy aika upea parabeli. Korrelaatio on 1,000, eli tämä on ihan upea. Erittäin hyvin sopii siihen. Ja sitten tässä oli jotakin kysymyksiäkin tästä. Joo, kiven etäisyys maasta ajanfunktiona on kivasti esitetty, sopiva malli siihen löytynyt. Samalla tehtiin oikeastaan myös B-kohta, eli ne riippuu toisistaan silleen, että pisteet asettuu parabelille. Ja millä nopeudella kivi törmää maahan? Tämä onkin jo pikkusen hankala kysymys, koska meidän aineistohan koostuu vain ajasta ja matkasta. Ja se, mitä me haluttaisiin, olisi tämä kulmakerroin. Kulmakerroin täällä on yksiköltään matka jaettuna ajalla, eli nopeus. Ja tällä toiminnolla tonne pystyy tekemään kulmakertoimen, joka pitäisi tää nyt liikkua kivasti tuolla mukana. Näin. Ja tuolta sitten saadaan toi, ja koska mä näppäin, tuolla oli valmiiksi yksiköt oikein tässä tiedostossa, niin tässä nähdään kivasti, että toi nopeus koko ajan muuttuu. Ja täällä se sitten on miinus 7,85 metriä sekunnissa. Ja se on miinusmerkkinen sen takia, että etäisyys maasta mitattuna koko ajan laskee. Näin. Eli se johtuu vaan sitten suunnasta, mistä etäisyyttä on mitattu, että onko tuo nopeus miinusmerkkinen vai positiivinen. Ja olikohan se vielä joku kysymys? Ei, siinä kaikki. No sitten tämmöiset termit kuin interpolointi, extrapolointi. Mikä vaan mittalaite meillä on, niin se aina synnyttää vaan tällaisia mittapisteitä. Jos kiinnostaa, mitä siellä välissä tapahtuu, niin se voidaan laskea tämän sovituksen avulla. Sitä kutsutaan interpoloinniksi. Jos minua vaikka kiinnostaa, että millä korkeudella tämä on tämä kivi, kun aika on kulunut 0,55 sekuntia, eli täsmälleen tuossa puolessa välissä, niin täältä löytyy tämmöinen interpolation calculator, ja tuohon sijoitetaan 0,55, niin sehän meille se laskee. Tuossa se jo lukee, voin painaa OK, niin sitten se ilmestyy vielä tohon. Eli korkeus olisi toi. Ihan mielettömällä tarkkuudella se sen laskee ihan jopa liian tarkasti. Näin. No sitten ekstrapolointi tarkoittaa sitä, että meitä kiinnostaisi pisteet täältä ulkopuolelta. Jos se kivi putoisikin johonkin kuoppaan, joka olisi vaikka 2 metriä syvä, niin millä nopeudella se sitten siihen törmäisi tai kauan kestäisi, niin voidaan käyttää tuota interpolation calculatoria taas uudestaan. Eli tuolta analyze. Ja nyt me halutaan, että se päätyy syvyyteen -2 metriä. No, se on tämän datasetin ulkopuolella, niin se ei sitä nyt meille suostu laskemaan, mutta tästä kuvasta voidaan jotenkin nähdä, että aikaa olisi mennyt 1,1 sekuntia. Varmaan sen saa jotenkin myös laskemaan tuosta käyrästä, mutta en nyt tähän hätään muista, että se laskisi täältä ulkopuolelta. Sama idea siinä on kuin tuolta välistä, mutta tämä nyt ei vaan suostu sitä tekemään, koska tuossa ekstrapoloinnissa on aina vähän semmoista, että
alkaa muuttua vähän epäluotettavaksi, kun mennään sinne ulkopuolelle. Et ne ei oikeasti tiedetä, mitä tapahtuu sen jälkeen. Asiat ei voi pudota ikuisesti vaikkapa. Näin, no sitten vielä tämmöinen magneettinen voima. Tiedosto sieltä löytyy, ja tähänkin pitää löytää joku sopiva sovitus. Avataan se. Noin, jossakin täällä on hirveän hennot pienet mittapisteet, ne on jostakin syystä tosi pienen kokoisia. Täällä on toi data, voidaan taas vähän zoomata ulospäin. Tuossa me nähdään noin 1, 2, 3, 4, 5, 6 pistettä. Ja voi kokeilla sitä suoraan sovittaa, ei näytä yhtään hyvältä saman tien pois, vaan mennään tänne ja kokeillaan mikä näistä sitten voisi olla hyvä. Kun puhuttiin perusvuorovaikutuksista, niin puhuttiin tuosta magneettisesta voimasta, että sekin on kääntäjäverrannollinen etäisyyden neliöön. Täältä se löytyy, tämä inverse square-malli, joka tähän varmaan pitäisi kivasti mennä. Kokeillaan ja katsotaan, miltä näyttää korrelaatio. Siinä on 2 ysiä, eli se on aika hyvä. Noin. No sitten tähänkin oli sitten varmaan jotain kysymystä. Eli tohon sopiva käyrä on toi kääntäen verrannollinen etäisyyden neliöön malli. Ja sitten kysymys, kuinka suuri on voima, kun punnuksen etäisyys magneetista on 5 senttiä. Täällä on etäisyysyksikkönä on metrit, eli 5 senttiä on tuolla. Ja käytetään sitten sitä interpolation calculatoria, eli me halutaan etäisyys 0,05 metriä, 1,3 newtonia. Ja sitten kysymyksenä, millä etäisyydellä voima olisi 10 newtonia. No jälleen tämä varmaan meille valittaa, kun se on tämän meidän datan ulkopuolella se piste, mutta katsotaan nyt sitten tuosta vaikka silmämääräisesti. Tätä pitäisi pystyä, joo, kun tämän hiiren ottaa tänne reunalle, niin pystyy tälleen venyttämään. Tuolla on se 10 newtonia. Tutkitaan, että mikä olisi siinä toi etäisyys. Saadaanko me sinne tuommoinen piste millään pysymään. No, taitetaan olla tuossa 0,02, eli 2 senttimetriä, niin olisi toi 10 newtonin voima. Ja jos haluaisi laskea jotenkin ihan täydellisesti, mitä en ehkä vielä haluta, niin tässä kun se tekee ton mallin, niin se ihan oikeasti laskee, mitkä on nämä kertoimet, millä toi toimii. Eli voima olisi toi kerroin jaettuna S-potenssiin 2. Sitten voisi laittaa vaikka N-spireen, että jos minua kiinnostaa 10 newtonin voima, 10 newtonia on yhtä kuin tämä kerroin jaettuna S-potenssiin 2, missä S tarkoittaa etäisyyttä, ja sitten saisi solvella sen selville. Mutta tämä interpolation calculator, joka voisi tehdä ihan sama asian hirveän helposti, niin ei vaan nyt niin kuin suostu täältä pisteiden ulkopuolelta, koska se ei ole extrapolation calculator, semmoista tuolla ei ole olemassakaan. Näin, eli toi olisi noin 2 senttiä. No sitten vielä yksi esimerkki, kaikista kivoin. Selvitetään videoanalyysin avulla lelupoliisiauton X-suuntainen nopeus. Valitaan täältä uusi ja ei tallenneta missään nimessä. Täällä on tämmöinen insert movie, en ole ikinä ymmärtänyt miksi movie, ei tämä mikään niin kuin elokuva ole, miksi se on vaan video. Ja ladataan se poliisiautovideo, joka on teille sinne jaettu tuolla. Näin aukeaa tällaisena. No nyt se näyttää jopa pelkkää mustaa, mutta tästä kun menee eteenpäin, niin se kyllä ilmestyy sieltä näkyviin. Katsotaan vaikka yhden kerran tuolta. Sieltä se poliisiauto kivasti ajaa. Ja mitä ihmettä täällä nyt voi tehdä?
täällä, missä on tällaiset 3 pistettä, niin löytyy erilaisia työkaluja. Mä selaan tän nyt semmoiseen kohtaan, missä mä näen sen poliisiauton suht koht hyvin, vaikka tossa. Ja sitten mennään tohon. Täällä on tämmönen viivotin, jolla voi asettaa tähän mittakaavan tähän, ei kun se on tuo ylempi, mittakaavan tähän kuvaan. Ja se siinä diassa lukee, että näiden renkaiden akselien välinen etäisyys on 10 senttiä. Tehdään tuohon tuommoinen mittajana. Se kysyy, miten pitkä tämä on. Yksikkönä metrit, niin 0,1 metriä. Näin. No sitten sen jälkeen voidaan asettaa meidän akselit, päättää missä on meidän origo. Mennään vaikka vielä vähän taaksepäin silleen, että mä vaikka seuraan tuota eturengasta. Odottaa, että eturengas näkyy. Laitetaan meidän origo tuohon eturenkaaseen. Ja jos tämä olisi jostakin syystä vinossa tämä video, mä voisin kääntää tätä akselia, mutta nyt tämä on aika hyvä suunta. Se pitää ottaa pöydän tasossa, se liikkuu siinä pöydän tasossa nimittäin. Pidetään kun vielä vähän kauemmas, niin onnistuu vähän paremmin. Noin, se näyttää erittäin hyvältä. Ja sitten sen jälkeen kaikista kivoin osuus, täällä on tämmöinen punainen piste, niin aletaan vaan klikkailemaan tuohon renkaaseen. Aina kun klikkaa, niin kuva vaihtuu ja jatketaan tätä. Ja tästä nyt sitten syntyy mittadataa, mikä tonne muodostuu. Siellä on, näköjään sinne tulee itse asiassa saman tien jopa nopeus, vaikka se ei edes mittaa sitä sijaintia, mutta sekin data siellä varmaan tulee. Yritetään osua tuohon keskelle. Ja nyt ehkä jo vähän näkyy, että toi akseli, no ehkä toi auto ei mene täysin suoraan. Auto ehkä menee vähän tonne syvemmälle tuota pöytää, niin siksi tää nyt ei mene keltaista viivaa pitkin. Ja jatketaan vielä hetki. Noin, se hävisi sinne. Sitten sen jälkeen tää voidaan laittaa vähän johonkin piiloon odottelemaan. Huomataan, että tänne syntyi tämmönen hieno kuvaaja, mihin se nyt tunkisi. Laittaa se vaan tosi pieneksi. Se ei halua olla todella pieni. No, olkoon siinä sitten. Ei se nyt niin hirveästi häiritse. En halua vielä tuhota sitä. Täällä on 2 eri muuttujaa. Täällä on X-suuntainen matka, Y-suuntainen matka. Eli X-suunta oli se X-akselin suunta, minkä mä tonne valitsin. Huomataan, että se X-suunnassa tapahtuu paljonkin muutosta, koska se auto liikkuu sinne X-suuntaan. Eli tämän ajoreissun aikana, joka kesti vähän yli sekunnin, niin auto on siirtynyt sieltä meidän origosta, eli X-arvosta 0 johonkin tonne 0,85, eli noin 85 senttiä liikkunut. Näin. Ja kokeillaan sovittaa tähän. Suora varmaan asettuu erittäin kivasti. No nyt kun täällä on 2 eri muuttujaa, te painatte niin se varmaan kysyy, että kumpi valitaan. Valitaan toi X. Näin, asettuu tosi hyvin sinne. Siirretään tää vaikka tuohon. Korrelaatio menee lähelle 1. Ja tämän kulmakerroin huomataan, että sen yksikköhän on nopeus. Eli ton poliisiauton nopeus on noin 96,4 senttiä sekunnissa. 0,964 metriä sekunnissa. Näin. Ja sitten voitte tehdä noita kirjan tehtäviä tai nämä pulmat, mitkä löydätte toki myös Classroomista. Pulma 5.2, minkä äsken keksin, niin siinä saatte tehdä videoanalyysin ihan mistä vaan videosta. Voitte itse kuvata, kun joku esine vaikka putoaa tai liikkuu lattiaa pitkin, tai sitten voitte etsiä jonkun formula-auto ajaa kameran ohi -tyyppisen videon. Niin siitäkin tämä homma toimii. Tai joku raketin laukaisu. Se voisi olla aika mahtava. Näin.